Ai jumalauta, mikä pinta hei oikein. Ai jumalauta, mikä käry vittu. Tällaista pintaa. Nyt on vedetty 320 koko paska. Ai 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 ai. Vähän jänskättää huomenna maalipäivä. Ne hermot tähän hommiin. Ja kaikillahan on mukavaa. Mä vittu tästä. Hyviä abranettiläisiä. Täällä on paljon helpompi, ei me tukka. Tulee ihan niinku... Ai joi. Oulukätti. Mut silti jää tommosia saatanen naamia. Mutta soikos. No ei välttämättä soo. Niin. Sit vaan iso lohko laulaa. Se on koko homma uusi. Ei. Kankeli sen ei joka toi. Niin. Ha, onks tää löysä? Näin, kun silmä heitti, kun silmäpomppi pääsi. No niin, sehän meni hyvin. Niin, sä tuskin tuut kattoon tänne hiontavirheet. Kyllä varmasti tuu. No nyt, tuu mitään asioita. Ai ai hirvee, ei, tosta pitää hiottaa. Tosta. Hirvee klöntti hei. Tässä on. Niin. Niin jos siitä ihan palloa olis. Niin. Oi hele. Tai edes tasas. Oi hele. Kellekään kyllä tämmöset. Ellei miljoonan heitä kouraa. Mulle voisit kyllä tehdä. Saat vitosen. Ei ku siis. Kattokaa hei sneak peekkejä penkeistä. Sieltä tulloo penkit. Oi oi. No Laine Mikko tulee demoille, niin ei pärisi. Siin ois. Ottaako Mikko haasteen vastaan? Tekkää kattoo, kun tällaista tulopäivästä. Sure. Vesku sanoi mulle, että joo, pitää kyllä tulla joku päivä Seattiin demoille. Joo. Tervetuloa. Mä voin sanoa, että no, sitten kun se soi, niin se varmaan hänelle soi ihan tarpeeksi. Mutta niin, no sulle riittää 120. Ei kun saattaa. Ai saatana. Mä kellekään suosittelen tällaista puolta. Ihan vitun mielenpikasta hommaa. 32G nyt puhaltaa tuo ulkona ja sitten tuota noin, niin paikkapaikoin siellä vielä näkyy tuollaista puupintaa, niin ajattelin vois vetää vähän ruiskukittiä sinne ja sitten karhentaa jollain sienellä. Vois nuo pultitkin oikeastaan löräyttää tuonne paikoille ja nuo ruuvit. Silleen varovasti, ettei kitti halke. Te onnistuuko? Katsotaan. Sittenhän mulla on kiire tässä. Jep. Selvä. Yes.
No, me tultiin just terveempään hyvän palvelun autokorjaamolta. Meikö on näkyy kovasti. Joo, se on. En tiedä pöytä. Siellä on nimikkokeissi, on täällä ulkona. Filleriä vähän tuot Piltimasteri. Nyt lähtee sitten lyräyttämään tonne. Viimeiset fillerit. Katso, ai jette, kun hyvän näköinen. Ei usko, olisi kirvesmiehen hiomaksi. Meikäläisen pohjatyöt ei sitten kelvannu periksi. Eikä vai. Sitä ei sieltä enää rälläkarkkuun. Saatana pölyä joka paikassa.